Uskot sä, Börje, että mä oon täysin väärällä alalla? Mä haluaisin jotain semmoista herkempää, pehmeämpää. Musta voisi tulla aivan loistava hiusmuotoilija. Tai Stuartti. Stuartti, sen mä haluaisin. Mun plastillisuus menee täysin hukkaan täällä. En kukaan edes näe, kun mä aistillisesti pidän erilaisia pihtejä. Baby, Berveli, mä oon kyllä sitä mieltä, että sä voisit järkkää mut tänne tiskin taakse palvelemaan, koska mä osaisin palvella miestä. Mä osaisin kertoa silleen, että miltä rauta oikein tuntuu. Ja missä se tuntuu. Ja milloin. Baby. Sä et koskaan kuuntele mua. Sun ystäväs, frendis täällä riutuu täysin väärinkäsit. Aha. Sieltä se sun rouvas riutuu tänne päin. No, mä en myy sille. Tääkä te vaan telmimään kaikkien teidän värkkienne kanssa. Mä meen nyt, Börje. Oho. Pelästytinkös minä, herra kauppia, kesken puuhien? Puuhien? Niin. Minä vaan tässä ajattelin vähän puuhia. Minäkin usein ajattelen. Varmasti. Puuhia, niin. Niin, puuhia. Niin on se kyllä niin, kun ei kotona ole semmosia kunnon vehkeitä. Voi voi, eikö se ole kova? Kovaa teille. On. Niin minä ajattelin, että teiltä varmaan niin kuin löytyisi semmoset kunnon vehkeet, että tuntuisi mukavammalta. No toivottavasti kyllä. Mä varmasti löytyy. Haluaisitteko te oikein katsoa? Haluaisin, jos te voisitte nostaa ne tähän pöydälle, ne teidän vehkeen. Nostaa. Niin. Tää on vähän korkealla tää pöytä, ne ei sattunut tuota palliakaan. Oi, minä pidän niin kovasti palleista, niiden täällä on niin mukava istua. Varmasti. Etenkin, jos ne pallit on oikein isot. Kyllä ne on aika isot. Niin, en minä nyt tullut tänne palleja kuluttamaan, kun mun pitäisi hankkia semmonen vatupassi. Ja niin ihan punastuttaa, kun siinä on jotain siinä sanassa semmoista niin kuin luvatonta. No ei, vatupassi, tämä nyt on ihan tämmönen tavallinen vempain, tämä vatupassi. Kuinka se toimii? No kuka tämän toimintaperiaate on? Jos te voisitte käydä tähän pöydälle pitkäksenne, niin on vähän helpompi selittää. Ja siihen. Joo. Just joo. Oi mielelläni, tää tuntuu niin hassulta, kun koulussakin niin opettaja aina näytti luonnossa sitten, että miten niin kuin toimii. Joo, luonnossa ihan varmasti. Joo, rouva ottaa vaan ihan semmosen rennon asennon siinä. Kylläpä rouvalla kaunis pusero. Tää tuntuu aika ihanalta. Joo, se on. Posketkin alkaa niinku silleen kuumottamaan. Ja voisitteko te ottaa noin mun talvisaappaat pois? Hetkinen vaan. Joo. No, tuntuu ihan sille, kun haluaisi ottaa kaikki vaatteet pois. Onks tää on nyt sitä vatupassi, mistä... Ui, kauheeta, mun puseronattikin aukesi. Joo. Minäkin tosiaan otan vähän. On tää mukava vatupassiminen. Kyllä. Mun miehenikin kyllä tykkäisi kovasti tästä, kun hän näkisi. Onks sä semmonen, kun tykkää katsella painaa? Hän tulis mukaan passimaan. Joo, no niin. Niin. Eihän mitään, olkaa siinä vaan ihan... Ette kyllä mahda. Jos mä levitän vähän mun jalkoja. Joo, se sopii oikein hyvin. Ja. Oikein hyvin. On tää hassua. Joo. Hei, bevisit Stuartin homma. Aha. Voi. Nyt oikein tosi kunnon. Sori. Mä kun ihan luulin, että
Mä olin tässä rautakaupassa. No miten mä voin palvella herrasväkeä? Tuleeko virvoitusjuomia vai ruoskaa? Makaankos mä sitten niinku tällä tavalla, kun mun mies valaa sitä kivijalkaa? Eikä, kuulkaa, kysykää vaan tältä mieheltä, miten jalka valetaan. Tää kyllä tietää. Mut mä meen tonne klitsuun. Mulla on siellä suhde taas jonkun jakoavaimen kanssa. Joo, kuulkaa, kyllä munkin nyt pitää kyllä mennä, että... Joo. Jos mä sen vatupassin... Joo, no tämän seitä pannaan piikkiin. Kiitos tosta vatupassittelusta. Joo, ei mitään. Näkemiin vaan. Näkemiin oikein paljon. Herrikkaan.